Ai, nyt on niin. Nyt ollaan valmiina. Se on siinä. Peli on, kello on, hyvä, lähetään. Tää on sit ihan kylmä runi. Ei mitään käryä, että meneekö läpi, mutta katsotaan. Okei. Okay. Ei ollut lähellä. Ei ollut yhtään lähellä. Tai tulee best endingi. Tää on paras endingin hunttaus, jos se ei tuu game overiin. Et kyllä niinku parasta endingiä haen, on sen kerran onnistunut saamaan elämässäni. Tän on me useamman kuin silloin harjoittelin sitä varten, mutta... Mutta mökkimaratonissa viimeksi pelattu peli. Hakkiksen toiveesta päätin, että pelataan sitten uudestaan. Alkuun oli vähän silleen, että en mä tiedä, jaksaks me nyt osallistuu tänä vuonna. Ei mulla ole mitään peliä, niin akkis täräyttää, että pelaa Mr. Kimmikki. Mr. Kimmikki olisi aika kova, sehän on sellainen lastenpeli. No perkele, no pelataan. Mä nyt sit luen chattiin parhaani mukaan, mutta tää vaatii aika paljon keskittymistä tää peli. Tosiaan, täydellisen lopun saamiseksi pitää löytää kaikki aarteet, ja mä en saa kuolla game overiin ennen sitä. No niin, käsikin taas tää... Ei perse! Sinä taas! Mutta en mä tiedä! Ei mulla mitään peliä sinne! Mulla ei mitään peliä pelimaratoniin. En mä voi sinne lähteä. Eihän sinne nyt tarvis periaatteessa saada, siihen kuoltiin kivasti. No ei se mitään. Tos on tos... On kyllä omasta mielestä niinku yksi parhaimpia näissä... ...pelin musiikkei. Mä niinku yhtään sit... Älä tule. En mä nyt. Nyt ei oo sellaisen tuule, että mä haluan halia sinu. No. Niinhän se. Mulla annettiin vielä ekstra aikaa tähän pelin läpäsyyn, niin... Nyt ei saa kussa. Nyt ei saa feilata. Ja tulee sinä. Ladataan tähti valmiiksi, kun tää tulee ero. Ai. Oli siinä. Eka bossi. Ei mullakaan ollut viime vuonna, kun kävi joulu. Mr. Kimmik, olisko vaan... En mä voi, koska se on viety. Kirkko on aika samannäköinen. No niin. Moi, Sakaru. Hello. Tänään niin kuin olisi periaatteessa ollut mun striimiviikkoina aina... Ainainen vapaapäivä, tai ainainen, en mä nyt aina pidä. Miten mä sut hoitan? Näin. Hoidetaan turvallisesti ja varmasti. Nyt saatiin taas 9 lisäriä. Jee! Tai siis 9. lisäri. Saatiin lisäri siis. Mut toi 9, niin se kuluu aika nopeasti tämän pelin suhteen, jos lähtee täydellisyyttä hakemaan. Nyt tulee yksi pelin vaikeimpia aarteita omasta mielestäni. Mä en vaan... osaa tota muuten kuin tälleen. Tässä voi mennä vähän aikaa, että mä tän kanssa pompin. Mut jos mä niinku russaisin tän läpi, niin tää menis varmaan vähän nopeemmin, mut... Kyllä mä nyt haluan tarjota parhaan lopun taas ihmisille, et... Ei oo mikään mahdottomuus. Tää vene vois mennä vähän kovempaa. No, onneksi mulla on skippei tässä, että mä pääsen vähän nopeemmin. Hoitin taas toi tuot pois, niin mä saan haettua tänne täydellys. Mitten pääse pelimaratoni. Mon! Mites nyt näin? Marista vaan Sonicille. Moiselle! Aika moista. Paskaa vitsiä vuodesta 90.
Tulepas tänne. Tässä on hieno ominaisuus tässä pelissä mun mielestä, että siellä voit vihollisen päällä olla. Se ei satuta sinua, jos et siellä mene sen niin sanotulle damake-alueelle, että se tuottaa damakea. Ei tarvi skippejä. 5 minuuttia lisäaika. Aika kova, aika kova. Viimeksi meni 45 minuuttia, niin katsotaan meneekö nyt. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ei! No, päästiin takas veneeseen. Toi on toi vaikeus. Vaikein aari ton takia, koska tos... Nyt me mennään taas tää kivasti, mä en unohan sen rytmityksen ja... Peilailen, kattelen noita lokkeja lentämässä tuota. Siellä on lokkeja, mä en oo ennen huomannut. No, aina oppii uutta tästä pelistä. Miksi tämä on niin kallis peli? Tää tuli Nessin elinkauden viimeisillä hetkillä ainoastaan Skandinaavian alueella. Ja ei myynyt paljon. Ei myynyt tarpeeksi. Sitten kun se rupesi ymmärryksestä tulee ihmisille, että hei, tää on oikeesti hyvä peli. Tästähän tarvii tää kallis. Eli siis se on niinku nätisti sanottuna trokareitten hintanostatus. Nätisti sanottuna. Eli käytännössä trokarit on nostanut tän hinnan taivaisiin. Siinä oli mun skippi muuta. Ollaan jouten. Tosin tossa on yksi toinenkin hauska kippi, mikä olisi hauska toteuttaa. Eihän tää niinku silloin aikanaan, kun Nessi oli vähän niinku poistunut markkinoilta, niin eihän tää nää Nes-pelit kalliit ollu. No niin, otetaan rytmi. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ei mitään hätä. Kaikki on hallinnassa. Pääsimme pelin vaikeammalle aarteelle. Joka on tiimalasi. Mulla on yksi kaveri, joka kerää tiimalase. Sillä ei ole ainakaan ajan puutetta. Oi oi, vois mennä takas nukkuun, mulla tulee niin paskaa vitsiä taas. Sitten tästä sais pommin. Mitä nyt, kun tässä on niinku erilaisia weponeet, mulla on nyt au. Itse asiassa otetaan varapommi. Tossa oli niinku yksi kyky, mutta mä tarvin tot pommia seuraavaa aaretta varten. Sitä ei muuten saa. Mikä pois. Kiitos. Kondorikotka teppäs mulle silta. Aha. No. No kiitos. Yes. Ai niin joo, Lion Kingkin oli. Tosiaan mä niinku haluaisin lukea chattiin. Mä oon tosi aktiivinen chatin lukija omassa striimeissä aina, mut tää on just tällainen peli, missä keskittyminen on... Äi! Älä satuta minun! Minua ei saa satuttaa. Ja toi miekka voi tappaa. Jos mulla olisi tällainen tilanne ja toi miekka osuu, niin mä kuolisin. Ja mutta kenttä menee läpi silti. Mut mä menetän lisärin. On nimittäin muutaman kerran käynyt ja... Naurattanut aina joka kerta sama tilanne. Ja me tultiin samaan aikaan bossinka. Ajaa, siellä päätit sit jäädä siihen pomppimaan. Hyvä. Noi kivet on skriptattu. Ne tulee joka kerta. Ja ne ei sen jälkeen koskaan enää tuu. Tulee nämä. Nämä meidän skriptipojat. Ja sit toi... Mä ehkä saatan saada ton tähden hallinnan näyttämään helpolta, mut se ei sitä ole. Se on oikeesti. Se pitää masteroida. Täällä on toinen aara. Kiitoksia maksatusta mainoksesta, Super Thunder Blade. Sieltä saatiin botsku. Se palauttaa aina helat onneksi täyteen ja sit tulee yksi palkki lisää, et maksimit on 4. Yllättäen. 4 pallukkaa. Ja joka kerta mä kyseenalaistan itteni, missä täällä on mukaan 4. helapottu? En oo koskaan löytänyt sitä. Tuolla on hyvin saatu kaikki aarteet tähän asti ja... Sanotaan näin, että... Oi! Se meni siinä. Mistä lähtien kasikilla on ollut noin monta seuraajaa? En minä tiedä.
Ei minua se seuraajamäärä kiinnosta. Minua kiinnostaa aina katsoa, että ketkä tulee aktiivisesti katsomaan. Yritän mennä nopeasti, niin se menee noin. Paineita. Nyt on painei! Hoidetaan tää nyt kottiin. Mikä se tos nyt mättää? Mä yppään liian aikaisin vissi. Niinku tolleen niinku ne lisärit lähtee sit vaan hupenee. Toivottavasti mä en sit kuole niissä toisissa kentis niin pahasti. Noin! Tolleen se piti tehdä. Noin. Aika hyvin niinku näin rastoppeliks. Rustoppia. Aha. Vanha kikka kolmonen. Wii! Wii! Tää on niin mahtavaa tää tähden ratsastus. Niin ja siis tosissaan tää Aamon nimi on Yukitarumon. Muistaakseni? Joku tällainen. Ja me olemme lelujen maailmassa. Mihinkä ne kaappas tän omistajan. Muut lelut tuli kateelliseksi, kun tää sai suuremman suosion kuin ne, niin ne kaappas sen tytön tänne. Teams-legit. Tää on tällään mukava bossi. Mä tykkään tästä bossista tosin. Toi on kiva, kun toinen vaan niinku vaivoi ryömii, että se voi tulla antaa mulle osumaan ja sit meitsi vaan tynii sen takas. Meet takas sinne. Niin. Äpeä siellä. Joo, mä rikkaan kans tuota etanan animointi. Älylleren täältä! Mä tulen haastaa sut uudestaan. Lataan tän panoksen. Ei se mitään, mä ammun sinua takas. Jee. Kenttä läpi. Ja purppura lippu meinaa sitä, että mä oon sieltä aarteen löytynyt. Nes näyttää kyntänsä. Itse Miyamotohan on kehunut. Toi dinosaurus olisi ampunut minua, jos mä en olisi täräyttänyt sitä tähdellä. Se rupee jostain syystä syökseen tulta. Onko toi nyt Loch Nessi vai mikä toi? Miksi on pink? Pinkki Loch Nessin hirviä. Siinä oli tyylikäs hyppy yli. Kyllä, taikuri on itsekin hämmentynyt. Se lähestyy, auttakkeen! No ei lähetä. No voi paska. Toi mikä mulla on nyt item slotissa valittu, toi on se pommi minkä mä heitin sen leijonan päälle ja... Tori leijona ervasti. Mut tää on niinku potioni mikä palauttaa mun helat. Mut ku... Olen säästeliäs poika, niin mä en halua sitä käyttää. Ui, toinen pommi. Ajaa. No, saadaan. Täydet hellat taas. Niin tosiaan, jos mä kuolen game overiin tässä aarteiden metsästyksen yhteydessä, sit mä menetän ne. Se on siinä sit. Et mä nyt toivoisin, että mä onnistun tässä, ettei... Noni, tähti häviäpäs. Mulla on Jungle Pukki, että SNESille, että myös Nintendolle, mikä on aika hämmentävä. Mulla on niinku kahdelle konsolissa jostain syystä. Ei se nyt niin hyvä peli on, mutta halvalla sain, niin oli pakko ostaa. Ja toi on muuten Instakippi toi piikki, jos se saa mut kiinni, mutta ei saanut. Voi voi. Oppale. Enää. Herrat, ärsytykset, maksitukset. Nää on mun mielestä rasittavia tyyppejä. Ai jaa! Ai jaha! Kyllä mä ymmärrän, niin.
nyt mä käytän tän pommin pois, kun en mä tarvi sit. Koska olen ahne potioneiden suhteen. Niitä pitää olla, vaikka mä käyttäskään niin. Se on se perus videopelilogiikka. Sulla on helvetis potioneet. Hei, siinä oli triple kill. Oli ihan vahinko. En edes yrittänyt. Tääkin on helppo bossi, kun hoksaa vaan, että seuraa sitä, ammut tähti. Tää on välibossi vaan tosi, mutta seuraa sitä, ammut tähti. Se oli siinä. Ja saatiin lisäri. Mä en muista, miten toi meni. Ah, nyt päästiin seuraavaan aarteeseen. Tääkin on vähän kinkkinen aare, mutta katsotaan, miten menee. Okei. Okay. Tähden ampumiskohta on oikea. Mut oli liian korkealla. On. Tässä on proskriin. Siinä on proskilli. Mä en tiedä, kuuluuko tuo naputtelu. Toivottavasti se ei kuulu striimiin. Tosi tuo tunnetta, että tää on aidolla Nesillä. Tuolla on mun Mega Man Nessini laulamassa tätä pelin ihanaa sulosointuja. Mä tosiaan striimaan kaikki pelini mahdollis. Pyrin siihen, että striimaan aidolla konsolilla. Sitten tuli se Lindobossi. Tää on trollaava, sanotaan näin ennemmin. Mä en tiedä yhtään, mitä mulla lähtee sujuuteen. Oi, sehän meni ykösellä! No hit! Minun harmittaa, että mä en hirveesti kerkeä chattiin lukee. Mä oon tosiaan niin kuin sanoin, että aktiivinen chatin. Nyt on 4 purppuraa. Tää kenttä. Tää on paha. Tässä voi kuolla. Tässä voi jaa kuolla muutaman kerran. Jos RNG jumalat mulle suop! Oh. Not even close. Ui, se meni ekalla. Tää on pakko käydä. Jos haluaa tämän kentän aarteen, niin toi kahva on pakko mennä nykäseen alas. Näette kohta miksi. Jos selviän sinne asti hengissä. Mut tää on yksi mun suosikkipelejä niinku aikuisiällä. Lapsuudestaan mulla on Kirby Adventure on suosikkipelejä, niin sen taisin pelaa suosikkipeli maratonissa aikanaan. Ei oo paha. Ohjukset seuraa, ei mitään hätää. Tää oli tästä. Se osu siihen, hyvä. Ei osunut, perhana. Nyt mulla on kaveri seurana. Ohohohoi! Not even close. Sit jos niinku ihmisiä kiinnostaa, mitä mä niinku ylipäätään pelaan, niin mulla on tosiaan, monet saattavat tietää, että mulla on sellainen urakka kuin Westward Gamelot. Ideana on pelata kaikki mun omistamat pelit läpi, ja siellä on niinku laaja rafle otettu käyttöön, että siellä niinku pystytään, että siinä on niinku, miten mä selittäisin, onnenpyörä, joka ratkaisee mikä konsoli, mikä alusta niin sanotusti. Ja sit siinä on, se niinku pyöräytetään ja sit jos sieltä tulee esimerkiksi vaikka PlayStation 1, okei, PlayStation 1 on meidän pelialustamme. Sit katsojien kesken arvotaan se, että kuka saa valita sille kategorialle pelin. Tää on paha. Onko asiakin kokoelmassa Monster Hunter? Mulla on Monster Hunter 3 ja Monster Hunter World. Monster Hunter Worldia pelailen kavereitten kanssa sunnuntaisin. Tänäänkin on kyllä tarkoitus vähän pelata. Mahdollisesti illemmalla. Oi perkele. Perkele. Anteeksi kiroiluni, mutta se tuo tunnelmaa tähän peliin. Best try.
Ja tosiaan kuulun myös Tartaroksen tatteihin. Se on meidän nykyinen pelikanavamme, tai kaveripelailukanavamme, mihinkä me pelailemme pelejä sitten porukalla. Kannattaa että polvi sinnekin. Jos kiinnostaa hyvähenkinen pelailut. Välillä ehkä vähän suolaa ollaan ripottelemassa ympäriinsä, mutta se kuuluu pelin henkeihin. Mulla on sama ongelma nyt kuin Piskolla, että mä en pysty chattiin lukemaan aktiivisesti. Nyt on tärkeintä. Tei, oteta osumaa! Ei, tää oli paha. No, ossi sitten vähän paremmin läpi vaan. Eihän se muuta vaan. Tosi mulla on yksi potioni, niin ei oo sinänsä mulla mitään hätää, mut katsotaan miten menee. Tää on yksi vaikeimpia bosseja tässä pelissä. Ellei jopa vaikein. Tää osuma on otettava näköjään. No varmaan pakko ottaa botsku tähän. Otetaan botsku. Ei riskeerota. Tää ei oo vaikee bossi, mut tää on niin helppo kussa. Ei saa varmaan, kun se ei hypännyt. Kylläpä ammuit sopivasti. And I get my final hit for you. Ja se oli siinä. Hyvä henki. Joo, toi oli just sellainen bossi, mikä vaatii paljon kimmotuksen. Eli se on toi masterointi ton tähden suhteen. Ja mä en oo sitä vieläkään oppinut. Kerran rupesin jopa miettimään vakavissa tämän pelin speedrunaa, mistä sit menin katsoa, minkälainen tämän pelin speedrun-kulttuuri on. Joo, ei. Tähän kerros. Tee vaan liike. Oi, sen on kahti. Älä tule. Älä hyppää järve. Älä tee sitä, hyvä. Uhu. Nää on ärsyttäviä kavereita. Mä en tykkää näistä vaan yhtään, kun nää on just... Näihin ei voi osua muuta kuin silloin, kun ne hyppää, niinku noin. Ja tähän mä en potioni uhraa, koska toi... Seuraava bossi vaatii mun koko huomion. Ja nää vaatii niinku 3 osumaa. Hyvä, 1 vähemmän. Helpottaa ehkä mun elämää. Se oli siinä. Hyvä. Nelle mukavaa olla Lion King Genesiksen 5. paras pelaaja. Nice, Sonic Moisen. Mie en kattonut sun speedrunia. Tosiaan mie olen sellainen katsoja, että mä lurkkaan. Mä vaan lurkkaan. Tähti osaa olla myös trolli. Tota mä yritin. Mut ei ku tähdenkyydillä vaan bahan alle. Ei kuumottanu. Ei kuumota! Mitä sä teet, tähti? Kot lauletaan muumimaailman tarinoista. Oli siinä. Runakokasekin mitä? En mä hakkis. Mä oon Battletoadsia miettinyt ja tätäkin olen harkinnut. Mut
ei ole sellaista, että mulla on urakka. Mulla on kunnianhimoinen urakka. Pelata kaikki omistavat pelit läpi. Niin mä veikkaan, että siinä menee tarpeeksi. Tossa on muuten mahdollisuus kuolla. Jos sä kävelet liian aktiivisesti eteenpäin, niin toi ei kerkeä bonksauttaa sua ylöspäin. Sä kävelet piikkeihin. Joka on muutaman kerran käynyt silloin, kun harjoitteli tätä. Ja voin sanoa, että kyllä ketutti. Mut joo, en runaa mitään vielä. Mistä sitä tietää? Koskaan ei voi sanoa, että en koskaan tuu runaamaan, koska se voi olla edessä. Tää oli muistaakseni aika hankala. First try. Kaikki pelit on nostettu pelaa. Nimenomaan! Se on mun ajatus siinä, että mä sen takia pelaan. Haluan pelata ne kaikki läpi. Miksi mulla on 4? Eiku täältä sai vaan potioni. Aivan. Mistä me sain ton? Ja nää musiikit. Nää on aivan tautisen kovat. Okei, äskeisessäkin pelissä oli ihan törkeen hyvät biisit, mutta tässä on jotain. Kimikpani. Oi Monsu! Moi! Mitähän mä keksin sulle tänään vuonna mökkimaratonille? Tässä on muuten pelin kaksi tai muutamat ärsyttävämpät bossit. Noi kuplat vangitsee sut. Ja sieltä voit tähtihyökkäystä käyttää niissä. Niin kuin näette. Mut onneksi se ei kestä paljon. Riskana! Oi, saamari! Apua! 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 Hupla! Hupla! Hupli! Hupli! Ai, jousu. Se oli siinä. Hupla, kupla, humdi. Tää on helppo kaveri. Jos tää tekee sitä, mitä se silloin aikanaan teki mulle pelimaratonit. Muistaakseni tää ei trollannut minua paljon yhtään silloin. Siis tää on ihan niinku naurettava helppo, jos tää... Tää on niinku ihan niin... No! Tules tänne. Tules tappelemaan! Ohi meni. Tules nyt tänne alemmas. Eikö se täs kohtaa suunnilleen mä seison? Ei ollu... Oi, tää nyt trollaa minua kunnolla! Yksi potioni. Aha, raple. Raple time. Tässä on pelin hankalin bossi myöskin. Koska se kaveri tykkää matkustella tuolla yläpuolella. Se ei halu tulla alas tappelee kun mies paitsi nyt. Mistä asti tää aloitti? Mä muistan, että jes, hyvä. Hyvä, etten ahnehtinut potioneitten kanssa. Laittaaks joku munkin puolesta raflen? Mäkin haluaisin raflen mukaan. Hei! Nyt näitten kuplieskaan. Tosi rasittava tiesitsiä. Aha. Taas olen vangittu. Voi. Ui, perkele. Eikö se osunut muka? Ei osunut. Hyvä. Ei toikaan. Tuo alas sieltä. Mulla on yksi menetetty. Ei ole lähelläkään noin jääpalat. Tuu nyt alas sieltä. Tule alas. Alas. Suomen kieli. Ymmärrätkö sinä vai pitääkö japaniksi huutaa?
potioni. Oi, Mario, mä en nyt reitti. Kylläpä on kuumottava bossi. Pitäis vähän miettiä, taktikoidas. Se nimittäin menee aika helposti muun tähteen pois päin, jos mä jätän sen tonne pyörimään vähäksi aikaa. Nyt on mentävä, kun mä käytin viimeisen potionini. Mitä helvettiä? Mistä noi tuli? Kuka sinne mun chattiin sen kävi heittämään? En pelästynyt yhtä. Oman kanavan juttui. Oh. Mä kuolen tässä. Nyt on ollut tosi... Mä kuolin. Voi pito insavin. Nyt alkoi vaikeus. Mulla ei ole potioneet tätä vastaa. Tää on nimittäin trollibossi. Oh, joo. Tääkin meni kyllä ihan blörinäksi. No kyllä se nyt annat ottaa osumaan. Osu! Mikä me kuoli? Ai insavini peli kävi vähän kokeilemassa, että toimiiks ne. Mulla jäi ne päälle, kun mä kyselin hakkikselta lupaa, että jos mä liittäisin sen tonne kanavalle, koska noi on niinku mun kanavan tollain hauskuus. Niillä voi yrittää säikytellä minua. Voin yrittää. Ja noi on niinku vedetty ihan niinku... Noin! Nyt ollaan annettu hyvin läpsyy sille. Nyt se pitäis vaan ampua kupla minuun. Ei saa mä, kun ei kerran nyt tähti latautumaan. Yes! Olit siihen magia. Okei, mä en... Siinä tapahtui niin paljon asioita ruudus, mutta se on siinä. Perfect end! Here I come! No nyt game overi. Ei haittaa. Mä olen päässyt tänne. Se riittää tälle pelille, että mä pääsen tänne. Ja me voitais vähän juutatella ja hakea kaikki noin potionit täysillä. My man. Kuka ton laitto? My man. Tosiaan, jos teitä kiinnostaa katella, kun mä pelaan pelit blindina. Ja pelaan esijärjestykset, miten ne rafletetaan mulle, niin... Jos teitä kiinnostaa, niin... Maksutta mainos. Heittäkää kanava Volloviin. Ehdottomasti. Mä tykkään jutella ihmisten kanssa. Mä olen tosi pirtee aina välillä.
Välillä olen hyvin suolanenkin, mutta se kuuluu striimaamisen luontoon, että aina ei voi olla herra Happy Heikki. Et välillä on sellaisia päiviä, että peli on oikeesti niin ihon alle pääsevä, että... Tässä mä niinku pystyisin... Minkä takia mä en nyt tekis sitä? Ja Ocarina of Time on muuten blindi myöskin. Sitä oli eilen hauska pelata. Mun vuorien kanssa repeäminen on legenda. Voi kuule, Monsuu! Näkisitpä, miten mä repesin mun emotelle tuolle Wheels Batmanille, jos siellä on joku subaaja, niin näyttäkää kansalle se kyseinen emote mun kanavalta. Se kun tuli, mä kuolin. Ei ollut yhtään tänne suolaa tänne Unchartedin kanssa, ei. Insane Vinillä on tosiaan, toi syntyi striimissä. Mä kun näin ton ekaa kertaa, mä kuolin. Siis literally kuolin nauruun. Insavin oli siellä paikalla, ketä kaikkia muita silloin oli paikalla. Ne miettii, että miten yksi kuva voi repeyttää ihmisen noin pahasti. Se vaan teki mulle sen. Surullinen jokeri. Mitä voitat? Niin joo, Sonic Moise voitti minulta. Tai minä annoin Sonicille aikanaan Batmanin. Toivottavasti olet pitänyt hyvänä sitä Nesin Batmania. Hyvä peli, helvetin kova peli. Mä en tarvinnut sitä. Ja Sonic oli yksi kovempia kattoja. Tykkäs NES-peleistä. Ja mä olen sellainen reilu tyyppi, että mä en halua, että tarvii välttämättä aina maksaa videopeleistä. Mä olin sitä mieltä, että hyvä kiertämään ilmaiseksi. Ole hyvä. Se on tuolla hyllys, noni. Yksi Nesin kovempia pelejä ja soundtrackina ja varustettu Batman. On surullista, siinä vedetään minua turpaa. Tosiaan Jokeri on mun suosikki hahmoni. Mun kanavan teema on Jokeri. Niin kuin, ei layoutit kerro. Kiitoksia Sairanelle muuten layouteista vielä kertaalleen. Mä en oo kiitellytkään sua tarpeeksi, mutta nyt tulee loppubossi. Mä oon nähnyt tän bossin joskus aikaisemminkin jossain toisessa pelissä myöskin. Ai niin, sä teet tätä. Mites sun kas? Painittiin. Hitboxit... Ahaa, sieltä tuli... On muuten siisti bossimusiikki, jos... En kerennyt käyttää potioni. What is a man? This miserable pile of secret. Ai tää aloitti alusta tän kentän. Eikö ei? Voi pitää häntä! Voi niinku vissiin kaiken teilata täällä jos haluaa. Ui sori! Sori herra hammas! Pystyykö ton linnun teilaa? Mulla on aikaa, niin mä voin leikkiä. No, meni ohi. Mennään. Pelimestari antoi turpaa. Tää on kyllä simppeli bossi, mut... Toi rytmiin pääseminen on aina se työläin. Mä en oikein taas päästä rytmiin sen kanssa. Toi on joku action-vikuuri kyllä. Joku pojan lelu lähti. Nyt käytettiin kyllä potionia hölmöstä. Hän on antanut siellä vielä yhtään läpsyä.
Se on tosiaan se pää, mistä se ottaa läpsy. Niin kuin huomaatte, se osaa trollata. Ai se oli siinä. Peli läpi. Paus meni. Oli vähän niinku siinä. Meni alle tuntia läpi. Sori! Oi oi. Täytyy Sonickin muuten joskus toistenkin tavata, et ei se oo siitäkin. Et mulla on vaan ollut niin raskaita työpäiviä, et vaan yksinkertaisesti ollut voimia lähteä mihinkään. Mut siinä on nyt se meidän tyttö, joka tultiin pelastamaan. Lyhyt peli. Nyt loppu aika täytepeli. No vedetäs tossa joku toinen peli läpi joutessa. Joo, mä oon pahoillaan siitä mökkimaratonista. Mä varasin 3 tuntia tälle pelille, että menee alle tunnis läpi. Oli vähän silleen, että... Tässä on täydellinen loppu. Tää on harmi. Harmi, että tää on kallis peli. Se on tän pelin huono puoli. Me voin käydä nukkumaan takas. Mut joo. Siinä oli mun peli. Onko seuraava aloittaja valmis? Meillä meni aika liikaa, kun liian vähän. No joo. Tähän oli todi... Kun oli 1,5 tunnin jaksoihin jaeteltu, niin mä päätin, että se on tunti sitten. Eli mulla on... Onko seuraava aloittaja valmis? Selvä, nuut. Eikä saa edes Virtua Console. Ei saa, valitettavasti. Tää ei oo saanut rakkautta Nintendolta koskaan, koska tää ei myyny. Olen valmis, joo. Hyvä. Ei siinä mitään. Meitsi on kasekki. USQ toisinaankin myös. Nähdemme omissa striimeissä. Näemme myös setin puolella Suomi-striimikanavalla. Näkötellään. Se on. Moi moi. Katsää.